varmaan jotain asiaa, jotain vitun tärkeätäkin, kun piti lopettaa hyvin alkanut kalsarikään. Joo. Muis sulle keikka. Anna ne hommat vaikka Pesoselle. Pesonen jäi kiinni pari tuntia sitten. Samoin Grönholm. Miehillä oli mukana kopion kartasta, valokuvat sekä tieto siitä, että pojalla on avain. Poika pelkää, että sotilaat on kohta sen perässä. Viette sen pojan piiloon ja sen avain. Sen te hävitätte, ymmärrätkö? Sä et ole vieläkään muuten kertonut sitä pyramidista. En olekaan. Se tyypin nimi oli Heinz Gardner. Se, joka löysi pyramidin ensimmäisen kerran. Väitti päässänsä keskelle vyöhykettä ja löytäneensä sieltä pyramidin muotoisen esine. Mitä se pyramidi oikeastaan tekee? Toteuttaa toiveet. Sä voit vaan kuvitella, mitä kortelaisen tapainen psykopaatti saa aikaa sillä pyramidillä. Ota nyt iisisti. Mä hoidan homman nopeasti ja hiljaisesti. Kuka ei edes tiedä, että saattaa. Sun ei tarvii ampua laukaus takaa. Se meni ihan helvetin hyvin. Hyvin vaan. Täältä on kolmannen maailmansodan siellä.